Huomenta vaan, tai ilta, kun tää video tulee. Tässä nyt aloitusviikon lauantai, eli keskiviikkona alkoi metästys ja rauhoitettiin paikka. Ja nyt sitten vähän myöhemmin tullaan tänne uudestaan. Kiitoksia muuten. Molemmat videot sai suorastaan erinomaisin vastaanoton. Ihan näin niin kuin videon tekijänä, niin antaa vähän motivaatio työstää näitä videoita lisää, kun saa positiivista palautetta tai palautetta ylipäätään. Mukava, kun ei mene työ hukkaan. Mutta joo. Tässä hiivin tonne passiin päin ja valitettavasti sorsa-aloituksesta niin. Jaha, siellä ei ole pojat ampua. Video ei ole nyt saanut, mutta oli muualla reissussa, niin jäi käymättä. Mutta tänä vuonna sorsanmetästyksestä video tulee myös, että se on sitten tulossa vielä. Mut joo, minäpä keskityn nyt, kun ruvetaan lähenemään näitä pelipaikkoja, että jos lintuja lentää, niin keskityn siihen. Hirmu sumunen keli on. Teillä oli passit. Mitä? Missä teillä oli passit? Ai niin meillä. Niin. Vesku oli jossain tuossa tuon puun luona sillä, että se näki lammelle ja tuonne paikata. Ja minä olin sitten vähän tässä rannemassa. Joo. Pidettäänkö me samat? Ihan. Ihanpa mitenkä tuntuu. Minä ainakin tykkäsin olla tuossa ihan niin kuin rannassa. Siinä on tosi laaja tuo sektori, minne ampuu. No. Just noita, mitä tulee tuota puitten takkaa yli. No, me menen tuohon. Niin, siitä kuhan kahtelee hetkessä, miten ne lentelee. Varmaan 30 on nyt veskun koivulla. Täältä katsottuna niin korkealla oli. Anna vaan tulla mahdollisimman lähelle tänne. Niin. Aamuaurinko tuolta pikkuhiljaa nousee. Aika isoja karjoja on näkynyt lentelevän täällä, mutta ei hyvin montaa ole tässä ampumahallille tullut. Voi olla, että kun keli vähän lämpiää, niin sitten on parempi lento tässä. Ainakin tällä hetkellä näyttäisi, että keli on suorastaan erinomainen, niin kun on pikkusen tuommoista usvaa. Ja koko ajan saa tarkkana olla, että tuleeko lintuja. Ja sitten jos lintuja ei enää kuuluvan, niin niitähän pystyy myös houkuttelemaan tänne muutenkin kuin noilla kuvilla. Ja miten se tapahtuu? Se tapahtuu matkimalla niiden ääntä. Eli käytännössä se menee niinku kukertamalla niinku teerit. Tuolla nyt kaksi lentää taas. Korkealla. Koetetaan kukertaa. Eivät tainnut kuulla. Oli niin täydellinen kokerus, että olisi ne kääntynyt takaisin ja olisivat kuulleet. Otetaan vielä kerta tuohon kielon päälle ja laitetaan ihan lintukaraoke sanat tuohon alapuolelle, niin jokainen pystyy harjoittelemaan halutessa.
toimii kyllä. Ne tulee kahtelemaan, että kukas täällä nyt on kukertelemassa. Niin, no tommia. Mene, mene. Hyvä, tuoppa tänne, Manu, Manu, tuo tänne, ei kun tuo tänne näin, hei, mikä homma, tuo tänne näin, Manu, nouda, mihin se jäi, nouda, nouda. No, tuo tänne näin, nouda, ei. Hei, no niin, mene hae se kyyhky. Eiku tuo tänne, nouda. Tuo se lintu tänne, nouda. Nouda, nouda, Manu. Tuossa noin. Ja tänne, tuossa totta. Nouda. Siitä ota, ota. No niin. Sitten. No niin, justin semmoinen klassinen, että sillä hetkellä kun otat kännykän kättä, että otanpa hienon kuvan tuosta, niin silloin ne tulee ne linnut ja tilanne sitten ohi. Ei pitäisi ottaa hienoja kuvia, vaan pitäisi ottaa kameran pyörimään koko ajan. Tää on tämmöistä. Mutta ei se mitään, vuotella, että josko niitä tulisi lisää. No niin, siinä kävi nyttenkin. Ei ihan tullut tuplia, mutta yksi senttä jäi tuosta. Kameran joutui heittämään tuohon mättälle, kun linnut tuli heti, kun rupesi näitä vehkeitä rämpilemään. Pitää sittenkin näköjään ruveta useammin, niin ehkä saa noita paikkoja enemmän. Teillekö riitti? Aika viimeinen on täällä. Joo. Pieni passipaikan vaihto. Viiko ja Noel oli täällä heti aamusta, niin nyt näkyvät lähtevän tuota aamupalan tekkoja. Ja Miikalla oli yksi lintu kannassa ja Noelilla kaksi, niin me vaihdettiin tähän vähän kuumemmalle passille tuon Osku ja Manun kanssa.
tuli tehty aloituksessa, tai ennen aloitusta silloin, kun rakennettiin tämä naami jo tänne amatöörin virhe, kun minä ankkuroin tuon kiinni tämän naveen tuohon, että ei kato heilu tuulessa. Niin. Olisiko ollut toinen haku, niin sulo paino tuon naveen. Siinä on nyt reikä tuossa. Tässä joskus testata. Miten sinä on? No niin, sinä, sinä. Ammu vaan. Kiitos. Katsotaan torviin. Kannatti ruveta räplänä. Näköin. Päästäpä Manu. Manu, tuon, tuon! Veskun koivulla. Kaarttaa tänne. Kato, tässä minun päällä. Manu! Tänne! No niin, yksi jäi tuossa raanakoksi tuonne, vaikka koetettiin ehti. Niin. Ei sitä löytynyt, mutta pois tullessa sitten lensi sopiva tokka tuosta yli, niin siitä saattiin kaksi tiputettua ja äsken ammuttiin tuohon oksalle yksi. Ihan mukava aamulentohan täällä nyt on. Tapahtumia paljon. Vittu mitään muraa. Nyt tulee, nyt tulee. Mutka siihen. Jotain jälkimmäisen. Ota, en näkkä. Minä näen tuon alemman. Nyt. Joo. Nice. Joo, se on tämmönen aamu kuitenkin tämä lauantai, että yhteensä saattiin 15 lintua, eli minun mielestäni todella hyvin lintuja. Ne oli pari päivää tässä, saavat olla rauhassa ja sitten tultiin uudestaan nyt ja katsotaan, että tullaanko huomenna seuraavan kerran vai milloinka sitten tullaankaan, että saapihan nähdä. Se vielä ruokaa oli jonkun verran, mutta laiteltiin sitten vielä tuohon noin hernettä pikkusen lisää. Me ollaan tavallaan niin kuin jatkettu tuonne elokuun loppuun aika usein tätä ruokintaa. Täällä lintuja niin pitkään käy, että meillä on ollut tapana se, että joko niin pitkään, että mehtäkanalinnustus alkaa, taikka sitten niin pitkään, että ei saada yhtään lintua tai yhtään tilannetta edes lennolta, niin siihen loppuun meillä yleensä tämä ruokinta. Ja sen perästä ollaan laitettu sitten säkki tai kaksi ihan niin kuin että saavat käydä vielä viimeiset apokset ennen kuin muuttavat pois. Katsotaan, että milloin päästään Sourasen metälle, niin sieltä sitten kenties seuraavaan videoon ja minkälaista siellä hommissa suohan sitten aikaiseksi. Mutta joo, eipä se siinä. Kiitoksia kun olit mukana, ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro!